nyt sytytämme kynttilän, se liekki leimahtaa. Me odotamme Jeesusta, seimessä nukkuvaa. Nyt syttyy toinen kynttilä ja valo laajenee. Suo Isä tänne Jeesuksen, se hetki lähenee. Nyt loistaa kolmas kynttilä, niin kirkas kutsuva. Oi kohta meille kuningas, jo syntyy tallissa. Nyt syttyy neljäs kynttilä, jo joulu sarastaa. Me odotamme Jeesusta, hän kaikki pelastaa. Siihen aikaan, kun Jeesus syntyi, tapana oli kaikkien ihmisten, oli kirjauduttava siinä kaupungissa, jossa hänen sukulaisensa oli lähtöisin. Tällaisen käskyn oli keisari antanut. Niinpä Joosefin ja Mariankin piti lähteä matkaan ja kuljettava pitkä matka Galilean Nasaretista Juudean Betlehemiin. Yhdessä he lähtivät matkaan. Maria istui aasin selässä Joosefin kulkiessa vierellä. Maria tiesi, että pian olisi vauvan syntymän aika. He saapuivat perille. He olivat matkasta väsyneitä. Heillä ei ollut rahaa maksaa majataloa, koska Joosef ja Maria olivat köyhiä. Maria ja Joosef saivat nukkua tallissa. Marian synnyttämisen aika tuli. Hän synnytti pojan. Marialla ei ollut kehtoa. Hän laittoi Jeesusvauvan seimeen nukkumaan. Niityllä oli paimenia. Enkeli kertoi paimenille: Jumala siunaa kaikkia maan asukkaita maan päällä. Jumalan poika on syntynyt Betlehemissä. Paimenet lähtivät matkaan ja löysivät Jeesusvauvan. Paimenet sanoivat toisilleen: Enkeli puhui totta. Enkeli puhui Marialle. Sinun lapsesi on todella erityinen. Taivaalle ilmestyi kirkas tähti loistamaan. Kaukaisilla mailla itämaan tietäjät näkivät sen. Tämä on viesti Jumalalta. Jumala on laittanut tähden taivaalle loistamaan merkiksi, koska uusi kuningas on syntynyt. Lähtekäämme yhdessä matkaan etsimään häntä. Heillä oli mukanaan lahjoja, kultaa, suitsukeittoa ja mirhaa. Nämä olivat Jeesukselle, Jumalan pojalle, lahjoja. Maria kätki kaiken tapahtuneen sydämensä ja mietti kovasti, mitä tämä kaikki mahtoikaan tarkoittaa. Juhlimaan tulkaa toivon täytymistä, rientäkää kutsu nyt Betlehem. Etsikää lasta, taivaan kuningasta, ja kumartamaan tulkaa, ja kumartamaan tulkaa, ja kumartamaan tulkaa. Ja kumartamaan tulka, ja kumartamaan tulka, ja kumartamaan tulka, Herramme. Kaikuvat virret enkeleiden kuoron, niihin me yhdymme riemuiten. Kunnia olkoon taivaan Jumalalle, ja maassa olkoon ja maassa olkoon rauha ja hyvä tahto luona ihmisten. Kirkkana loistaa meille uusi aamu, syntymäjuhla on Jeesus.
Jeesuksen. Taivasta saapui sana ihmiseksi, siis kumartamaan tulka, siis kumartamaan tulka, siis kumartamaan tulka, Herramme. Kiitos Jumala, Jeesus lapsesta, joulun lahjasta. Amen.